kertoo sellaisista hetkistä niinku just nyt täällä tänä iltana Lappeenrannassa. Nää on niitä hetkiä, mihin pitää tarttua kaksin käsin kiinni, koska tää on parasta aikaa. Sydämeltä harniska sisältä olen kaatunut ja noussut, olen juossut eksyksiin. Jos on valmis harhaan astumaan, voi osua ihmeisiin. Tahdon mullin taakse kurkista, tahdon aukata maailmaa. Painaa kaasu polkimen lattiaan, kiittää kohti unelmaa. Yeah.